Tervetuloa Sanajumalan palvelukseen tänne Simon kirkkoon. Minun nimeni on Pauli Kivioja. Olen saarnaajana ja liturgina tässä Jumalan palveluksessa. Sirpa Lampela, kanttorina Tiina Tuomikoski ja suntiona Jouni Klint. Kolmiyhteinen Jumala, siunatkoon tämän Jumalan palveluksen. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rakkaat kristityt, ensimmäisestä adventtisunnuntaista tästä päivästä alkaa uusi kirkkovuosi. Adventtiajan Raamatun tekijä, tästä puhutaan ensiksikin Jumalan tuleminen ihmiseksi Jeesus lapsessa. Se on Kristuksen ensimmäinen tuleminen. Toiseksi Jeesuksen tuleminen lupausten täyttäjänä kansansa keskelle. Ja kolmanneksi Kristuksen tuleminen sanassa ja pyhissä sakramenteissa
seurakunnan keskelle ja ihmisten sydämiin. Ja sitten vielä Kristuksen tuleminen kaikkeuden Herrana aikojen lopulla, Kristuksen toinen tuleminen. Sunnuntain sisältö on se, että hän lähestyy kansansa antaakseen sille pelastuksen ajan. Hosiannaa laulaen tervehdimme Jeesusta kuninkaanamme ja iloitsemme siitä, että hän on tullut ja vapauttanut meidät. Käymme nyt yhdessä tunnustamaan kaavan 702 sanoen. Rakas taivaallinen, sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihaisia rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tähden. Jos me vaellamme valossa, niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit vääryydestä. Nouse, Herra, osoita voimasi, riennä avuksemme ja anna armosi. Pelasta meidät synnistä, pelasta kaikesta, mikä tuhoaa elämää. Sinua kuningastamme tervehdimme tänään riemuiten. Sinun valtakuntasi tulemisesta iloitsemme. Kuule meitä sinä, joka elät ja hallitset. Isän ja Pyhän Hengen kanssa, aina ja ikuisesti. Kuulemme nyt Jumalan sanaa. Ensimmäinen lukukappale luetaan Jesajan kirjasta sen 49. luvusta. Näin sanoo Herra, armon hetkellä minä vastaan sinulle. Pelastuksen päivänä minä autan sinua. Minä olen luonut sinut toteuttamaan sen liiton, jonka tein tämän kansan kanssa,
jotta saattaisit ennalleen maan, jotta uudelleen jakaisit autioituneet perintömaat, jotta sanoisit vangituille, lähtekää, ja pimeydestä piruville, tulkaa valoon. Tallatuilta teiltäkin he löytävät ravintonsa, paljon kallioinne on vain nälkää, ei heidän tule jamo, ei heitä ahdista helle, eikä auringon polte, sillä heitä ohjaa heidät lähteiden ääreen. Kristus sanoi, joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittajani ja voittoni jälkeen kuulkoon, mitä henki sanoo seuraavaksi. Jeesus lähti toisten edellä nousemaan siitä, kun hän oli tulossa Öljymäeksi kutsutulle vuorelle Betfagea ja Betaniaa. Hän lähetti edeltä kaksi opetuslastaan ja sanoi, menkää tuolla näkyvään kylään, kun tulette sinne, te näette kiinni sidotun aasin varsan, jonka selässä ei kukaan vielä ole istunut. Ottakaa se siitä ja tuokaa tänne. Jos joku kysyy, miksi te otatte sen, vastatkaa, että Herra tarvitsee sitä. Miehet lähtivät ja havaitsivat kaiken olevan niin kuin Jeesus oli heille sanonut. Kun he olivat irroittamassa varsaa, sen omistajat kysyivät, miksi te viette varsan,
He vastasivat, Herra tarvitsee sitä. He toivat varsan Jeesukselle, heittivät vaatteitaan sen selkään ja auttoivat Jeesuksen ratsaille. Kun hän sitten ratsasti, opetuslapset levittivät vaatteitaan tielle. Jeesuksen lähestyessä sitä paikkaa, mistä tie laskeutuu Öljymäen rinnettä alas, koko opetuslasten joukko alkoi riemuissaan suureen ääneen ylistää Jumalaa kaikista niistä voimateoista, jotka he ovat nähneet. He huusivat, siunattu hän kuningas, joka tulee Herran nimessä, taivaassa rauha, kunnia korkeuksissa. Muutamat variseukset sanoivat väkijoukon keskeltä Jeesukselle, opettaja, kiellä opetuslapsiasi. Mutta Jeesus vastasi, minä sanon teille, jos he olisivat vaiti, niin kivet huutaisivat. Aamen. Sana adventti merkitsee tulemista. Ja me näiden adventin tekstien äärellä, todellakin tämän tekstin äärellä myöskin, tutkimme sitä, miten Jeesus tulee kansansa keskuuteen, mutta myöskin, miten hän tulee meidän luoksemme, seurakuntansa luokse ja yksittäisten ihmisten sydämeen. Sanassa. Tämä kertomus näyttää siltä, että Jeesus tässä nyt ottaa tuollaisen Israelin kuninkaan roolin. Olihan vanhastaan Israelin kuninkaat ratsastaneet valtaistuimelle astumisensa yhteydessä. Ja kansa oli seurannut ratsua, joka oli esimerkiksi muuri tai juhta, kuningas Salomonin valtaan astumisessa, ja kansa oli levittänyt vaatteitaan tien. Kuitenkin kun me Jeesuksen elämää ajattelemme ja muistelemme, hän oli aikaisemmin aivan systemaattisesti kieltänyt ja kieltäytynyt olemasta kuningas. Kun kansa oli häntä halunnut kuninkaaksi, hän oli poistunut paikalta yksinäisyyteen. Näin esimerkiksi silloin, kun hän oli tehnyt suuren ruokkimisihmeen. Häntä haluttiin kuninkaaksi, mutta hän poistui paikalta. Hän ei sitä maallista kuninkuuden virkaa tahtonut. Mutta nyt oli kysymyksessä Raamattujen ennustama Messias kuningas ja sen hänen saapumisensa aasilla ratsastaen, niin kuin profeetta oli ennustanut. Ja Jeesus antaa vielä Israelin kansalle viimeisen tilaisuuden ottaa hänet vastaan tällaisena Messias kuninkaan. Tämän jälkeen hän ei enää julkisesti esiintynyt. Mutta tässä tekstissä kiinnittää huomiota se, että kuinka tätä Jeesuksen tulemista niin valmisteltiin. Jeesuksen piti lähettää kaksi opetuslasta. Ja he löysivät sen aasin varsan ja saivat vielä neuvon, miten heidän pitää vastata, jos joku kysyy, miksi he sen vievät.
Näin se on siinäkin tapauksessa, kun Jeesus tulee ihmisen sydämen asukkaiksi. Hänellä on varaa lähettää lähettiläänsä sitä valmistamaan ja evankeliumia saarnaamaan. Eräälle sairaalle annettiin Uusi testamentti, paras kirja. Ja kun sitten seuraavan kerran tuo antaja hänet tapasi, niin hän sai kuulla, tuo sairas sanoi, en minä siitä paljon irti saanut. Tällainen hän oli myöskin Etiopian kuningattaren kamariherraili, eli valtiovarainministeri, joka oli rukoilemassa Jerusalemissa ja palatessaan luki profeetta Jesajan kirjaa. Kun sitten Filippus Pyhän Hengen johdatuksesta tulee paikalle ja kysyy, ymmärrätkös mitä luet, niin hän vastaa, kuinka minä ymmärtäisin, ellei minulle selitetä. Tällaista selitystä kaivataan ja tarvitaan. Ja näin tämä raamatullinen järjestys on Paavalinkin mukaan. Jokainen, joka Herran nimeä huutaa, pelastuu. Ja Paavali jatkaa, kuinka he sitä avuksensa huutavat, johon elleivät he usko, ja kuinka he uskovat, elleivät he kuule, kuinka he kuulevat, ellei heille saarnata, kuinka he saarnaavat, ellei heitä lähetetä, niin kuin kirjoitettu on, kuinka ihanat ovat ilosanoman julistajien askeleet vuorilla, ne, jotka rauhaa julistavat, niin tulee siis usko kuulosta ja kuulo Jumalan sanan kautta. Näin Paavali tästä toteaa. Tällainen kuningas Jeesus oli, joka ratsasti aasilla, ja profeetan ennustus viittaa erityisesti kokonaisuudessaan siihen, että hän on rauhan kuningas. Mutta kun me ajattelemme tätä maailmaa ja elämäämme, liekö koskaan maailmassa ollut rauhan tilaa kokonaisuudessaan? Silloin kun Jeesus syntyi, oli Rooman valtakunnassa rauha, Pax Romana, mutta tuskinpa sen ulkopuolella kaikkialla. Ja tällaiseen rauhantilaan tietysti pyritään nykyäänkin kaikin keinoin, mutta se ei ole onnistunut. Kirkkoisa Augustinus oli sitä mieltä, että pysyvää rauhantilaa ei maailmaan tule. On vain tuollainen jännitteinen tila korkeintaan, jota joitakin vuosikymmeniä sitten nimitettiin kauhun tasapainoksi. Ja ihmisen elämä muutenkin. Niin kuin Vanhan testamentin Job sanoo näin, että eikö ihminen ole eläessään sodassa, eikö hänen päivänsä ole niin kuin orjan päivät. Eli tällainen on meidän jokaisen taistelu olemassaolosta, joka
vääjäämättä päättyy siihen, että me viimeistään vanhuuden tullen häviämme taistelun sairauksiin ja vaivoihin ja maalliseen kuolemaan. Tällaista sotaa on elämä, ja kristityilläkin on sisäinen taistelu. Henki sotii lihaa vastaan, eli uusi ihminen vanhaa turmeltunutta ihmistä vastaan. Niin kuin Paavali siitäkin roomalaiskirjeessä opettaa, että minulla on kyllä tahto hyvää, mutta en kykene sitä täyttämään, sillä minun jäsenissäni on toinen laki, joka sotii minun mieleni lakia vastaan. Hengen halu on elämä ja rauha, mutta lihan halu on kuolema, ja sen halu on, ja se on vihaa Jumalaa vastaan. Tällainen sisäinen taistelu kristityilläkin on. Ja onpa vielä ulkoinenkin taistelu kolmiliittoista vihollista vastaan. Ei meillä ole sotaa lihaa ja verta vastaan, vaan maailman pääruhtinaita ja pahoja henkiä vastaan. Näin Paavali tästäkin taistelusta kirjoitti. Mutta Kristus myöskin taisteli ja voitti. Hän voitti sodan, hän voitti paholaisen. Hän oli voimallinen sodassa, ja tästä monet virret veisaavat. Sen vuoksi hän myöskin tämän voittonsa antaa meille, jotka olisimme sodan hävinneet. Hän on sotinut meidän puolestamme. Hän tuotti ristillä rauhan. Ja tässä se on se rauha, joka on niin ihmeellinen rauha, että se tulee keskelle taistelua. Se tulee keskelle rauhattomuutta. Herra Tsebaot, sotajoukkojen Jumala, on voittanut saatanan, niin kuin virressä lauletaan. Me saamme turvautua tuohon voittoon ja saa omistaa sen rauhan uskossa, kun me olemme uskosta vanhurskaaksi tulleet. Niin meillä on rauha Jumalan kanssa. Ja me seisomme tässä ja jopa kerskaamme Jumalan kunnian toivosta, sillä me tiedämme, että me vaiva saattaa kärsivällisyyden ja kärsivällisyys koettelemuksen kestämisen. Koettelemuksen kestäminen toivon ja toivo ei johda häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämeemme Pyhän Hengen kautta, joka meille on annettu. Näin me silloin vaivoissakin iloitsemme, omistaen Kristuksen voittoa ja rauhaa. Saat tämän rauhan omistaa tämänkin joulun ajaksi. Huolimatta siitä, että me elämme erilaista joulun aikaa kuin ennen. Me elämme rajoitetussa elämässä koronapandemian takia. Toivotan kuitenkin sisäistä rauhaa, rauhallista adventin aikaa. Saat uskoa syntisi anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä, tänäkin päivänä, toivotan sinulle uskon täyteistä
joulun odotusta ja parempaa uutta vuotta, että Jumala tämän pandemiankin poistaa ja antaa ihmisille, tutkijoille ja lääkäreille viisautta, että se hoituisi kaikkien parhaaksi. Aamen. Nouskaamme tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Seuraavan virren aikana kannetaan kolehti kirkon ulkomaan avulle pakolaisten auttamiseen, muun muassa tukemalla toimeentulon hankkimista ja tarjoamalla lapsille mahdollisuuksia palata kouluun. Sinä olet antanut meille oikeuden lähestyä sinua, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja tuoda sinulle pyyntömme ja kiitoksemme. Kuule meitä, kun rukoilemme yhteisten asioiden ja kaikkien lähimmäistemme puolesta.
Siunaa hiippakuntamme piispaa, Jukka Keskitaloa ja seurakuntamme työntekijöitä, luottamushenkilöitä ja kaikkia muita vastuunkantajia. Siunaa jokaista seurakuntamme jäsentä hänen tehtävässään ja kutsumuksessaan. Ohjaa meitä kaikkia kysymään ratkaisuissamme sinun tahtoasi ja elämään sanasi luottaen. Anna siunauksesi seurakuntamme toiminnalle ja eri työmuodoille niin, että voisimme välittää sanomaa armosta, ilosta ja toivosta. Auta meitä kokemaan Jumalan palvelus rikkaana voimanlähteenä ja ravitse meitä elämän leivällä. Ohjaa kaikkea kirkossamme tehtävää työtä niin, että sanasi kunnioitus säilyisi maassamme. Sinä olet lähettänyt kirkkosi kaikkialle maailmaan kertomaan rakkaudestasi sanoin ja teoin. Anna palvelijoillesi voimaa ja viisautta heille uskomisi tehtäviin. Rohkaise meitä tukemaan lähetystyötä ja hädänalaisten palvelua rukouksin ja aineellisin varoin. Auta meitä näkemään vastuumme lähimmäisistä koko seurakunnan yhteisenä tehtävänä. Jeesus, Jumalamme ja vapahtajamme, kun mieliämme painaa huoli ja epävarmuus koko maailman tilanteesta, tulemme luoksesi ja rukoilemme sinua. Kaikkien niiden puolesta, jotka ovat saaneet koronatartunnan ja ovat sairaita. Niiden puolesta, jotka ovat epävarmoja ja pelkäävät. Niiden puolesta, jotka työskentelevät terveydenhuollon parissa ja huolehtivat sairaista. Niiden puolesta, jotka kantavat poliittista vastuuta maamme ja kansainvälisesti. Niiden puolesta, jotka pelkäävät työpaikkansa ja oman taloutensa puolesta. Niiden puolesta, jotka ovat peloissaan tulla unohtetuiksi. Rukoilemme perheen puolesta, joka on pyytänyt esirukousta. Vahvista keskinäistä kunnioitusta ja yhteisvastuun mieltä toisiamme kohtaan. Auta, ettemme joudu erilleen toisistamme. Vahvista kaikkien mielikuvitusta löytääksemme tapoja pitää yhteyttä toisiimme. Vaikka vaihtoehtomme ovat rajalliset, niin että emme voi kokea konkreettisesti yhteyttä toisiimme, vahvista meitä sillä varmuudella, että olemme yhteydessä toisiimme rukouksessa sinun kauttasi. Rukoilemme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.